Tervehdys. Heikkolaisia heavy-muusikoita on taas eksynyt Hellyden studioille. Isäntäväki ei ole paikalla. Täällä on jotain muitakin. Morse! Morjesta! Tiitus, terve! Moro, moro! Ei täällä ole ketään, hei! Rumpujen taakse! Jätkä on päässyt rumpujen taakse. No niin, hei, hieno. Pääs, jotain. Joo, se on se parasta. Miten morse, hei, tulit sä autolla? Aina. Jaa. Ymmärrät. Mikä se on se sun tunnustama automerkki? Golf.